Suomen merenrannikko on 1300 kilometriä pitkä. Kuljen Virojoelta Venäjän rajalta Tornioon Ruotsin rajalle. Kuljen läpi Suomenlahden, Saaristomeren, Selkämeren, Merenkurkun ja Perämeren. Lähden matkaan toukokuun alussa, jolloin Perämeren rannat ovat vielä jäässä. Kerron matkallani joka päivä kaikesta siitä, mitä kohtaan. Kerron historiasta, kerron tapaamisistani ihmisistä, heidän elämästään, elinkeinoista ja suunnitelmista. Kerron tuulesta, merestä ja linnuista. Valokuvaan näkemääni. Seuraan ympäristön ja meren tilaa. Kerron, miltä tuntuu olla yksin merellä ja sen saarissa. Matkani kestää ehkä 5 viikkoa, ehkä enemmän. Olen riippuvainen säästä ja tuulista. Voin vaikuttaa reittiin ja ajoitukseen, mutta säähän en voi vaikuttaa. Nukun teltassa saarilla, luodoilla ja rannan suojassa. Voin pitää tuulta päivän tai 2, mutta voin yhtä hyvin meloa läpi vuorokauden. Kiirettä ei ole. Tämä on reportaasimatka, ei urheilusuoritus. Teen matkani merikajakilla. Kajakki on brittiläinen Tide Race. Se noudattaa grönlantilaista perinnettä, on 5,5 metriä pitkä ja 54 senttiä leveä. Kajakkini on merikelpoinen ja melko nopea. Jutut kirjoitan tablettikoneella ja lähetän puhelimella. Kamerani on vesitiivis, siinä on mukana GPS ja kompassi. Lataan sähkölaitteet matkan aikana aurinkopaneelilla. Liivissäni on kiinni satelliittilähetin, joka piirtää kulkemaani reittiä Googlen karttaan. Normaalikelissä melon noin 7 kilometriä tunnissa. Tuuli vaikuttaa melontaan melkoisesti. Voimakkaassa myötätuulessa melominen on nopeaa, mutta hyvin vaativaa ja siksi rasittavaa. Pidän tuulirajana noin 10 metriä sekunnissa, avoimilla vesillä vähemmänkin. Pyrin melomaan 40-50 kilometriä päivässä sään ja voimien mukaan. Olen perillä Torniossa ennen kesäkuun puoltaväliä. Matkani aikana kevät on muuttunut kesäksi, meri lämmennyt 10 astetta, puut saaneet lehtensä, muuttolinnut löytäneet pesäpaikkansa ja hautoneet poikasensa. Minä olen nähnyt ja kokenut Pohjoisen Itämeren kevään, kertonut siitä ja toivottavasti kyennyt välittämään siitä sinulle pienen tuokiokuvan.